Malakia. Ennustus, Herran sana Israelille Malakian kautta. Minä olen rakastanut teitä, sanoo Herra, mutta te sanotte, missä sinä olet osoittanut rakkautesi meihin. Eikö Esau ollut Jaakobin veli, sanoo Herra, ja Jaakobia minä rakastin, mutta minä vihasin Esauta, ja minä tein hänen vuorensa autioiksi, ja annoin hänen perintöosansa erämaan aavikkosusille. Jos Edom sanoo, me olemme ruhjotut, mutta me rakennamme rauniot jälleen, niin Herra Sebaot sanoo näin. He rakentakoot, mutta minä revin maahan, ja heidän nimensä olkoon jumalattomuuden maa ja kansa, johon Herra on vihastunut iankaikkisesti. Ja teidän silmänne saavat nähdä sen, ja te sanotte, Herra on suuri Israelin rajojen ulkopuolellakin. Poika kunnioittakoon isää ja palvelijaa Herraansa. Mutta jos minä olen isä, missä on minun kunnioitukseni? Ja jos minä olen Herra, missä on minun pelkoni? Sanoo Herra Sebaot teille, te papit, jotka pidätte halpana minun nimeni. Mutta te sanotte, miten me olemme pitäneet halpana sinun nimesi? Siten, että tuotte minun alttarilleni saastutettua leipää. Mutta te sanotte, miten me olemme sinut saastuttaneet? Siten, että sanotte, Herran pöytä on pidettävä halpana. Ja kun te tuotte uhriksi sokean eläimen, niin se muka ei ole paha. Ja kun te tuotte ontuvan ja sairaan, niin se muka ei ole paha. Vie se maaherrallesi, mielistyykö hän sinuun, ja onko hän sinulle suosiollinen, sanoo Herra Sebaot. Ja nyt lepyttäkää Jumalaa, että hän armahtaisi meitä. Tällaista on tullut teidän kädestänne. Olisiko hän teille suosiollinen, sanoo Herra Sebaot. Jospa olisi teidän joukossanne joku, joka sulkisi ovet, ette te pitäisi tulta minun alttarillani turhaan. Minulla ei ole mielisuosiota teihin, sanoo Herra Sebaot, enkä minä mielisty ruokauhriin, joka tulee teidän kädestänne. Sillä auringon noususta hamaan sen laskuun on minun nimeni oleva suuri pakanain seassa. Ja joka paikassa uhrataan ja tuodaan minun nimeni kunniaksi puhdas ruokauhri. Sillä minun nimeni on oleva suuri pakanain seassa, sanoo Herra Sebaot. Mutta te häpäisette sen, kun sanotte, Herran pöytä on saastutettu ja sen hedelmän syönti on pidettävä halpana. Ja te sanotte, mikä vaiva, ja ylen katsotte sen, sanoo Herra Sebaot, ja tuotte ryöstettyä, ontuvaa ja sairasta, tuotte uhrilahjaksi. Minäkö mielistyisin ottamaan sen teidän kädestänne, sanoo Herra. Kirottu olkoon pettäjä, jolla on laumassaan koiraspuoli, ja joka on luvannut sen, mutta uhraakin Herralle viallisen. Sillä minä olen suuri kuningas, sanoo Herra Sebaot, ja minun nimeni on peljättävä pakanain seassa. Ja nyt teille tämä käsky, te papit. Jos ette kuule ja paina sydämeenne, niin että annatte kunnian minun nimelleni, sanoo Herra Sebaot. Lähetän minä teitä vastaan kirouksen ja kiroan teille suorut siunaukset. Minä olenkin ne jo kironnut,
sillä te ette ole painaneet tätä sydämeenne. Minä kiellän teiltä jälkeläiset, ja minä viskelen rapaa teidän kasvoihinne, teidän juhlauhrienne rapaa, ja siihen teidät itsenne kannetaan. Ja te tulette tietämään, että minä olen lähettänyt teille tämän käskyn, jotta minun liittoni Leevin kanssa pysyisi, sanoo Herra Sebaot. Minun liittoni hänen kansansa oli elämä ja rauha, ja minä annoin sen hänelle peloksi, ja hän pelkäsi minua, vapisi minun nimeni edessä. Hänen suussansa oli oikea opetus, eikä vääryyttä tavattu hänen huuliltansa. Hän vaelsi minun kanssani rauhassa ja vakaasti, ja hän käänsi monet pois pahoista töistä. Sillä papin huulten pitää tallettaman tieto, ja hänen suustansa etsitään opetus, sillä hän on Herran Sebaotin sanan saattaja. Mutta te olette poikenneet tieltä, olette opetuksellanne saattaneet monet kompastumaan, olette turmelleet Leevin liiton, sanoo Herra Sebaot. Niinpä minäkin teen teidät halpana pidetyiksi ja alhaisiksi kaiken kansan edessä, koska te ette ole pitäneet minun teitäni, vaan olette olleet puolueelliset opetuksessa. Eikö meillä kaikilla ole sama Isä? Eikö sama Jumala ole luonut meitä? Miksi me olemme uskottomat toinen toisellemme ja rikomme isiemme liiton? Juuda on ollut uskoton, Israelissa ja Jerusalemissa on tehty kauhistus. Sillä Juuda on häväissyt Herran pyhäkön, jota Herra rakastaa, ja on ottanut avioksi vieraan Jumalan tyttäriä. Hävittäköön Herra siltä mieheltä, joka tämän tekee, Jaakobin majoista valvojan ja vastaajan, ja Herran Sebaotin uhrilahjan tuojan. Ja toiseksi, te olette tehneet tämän, olette saattaneet Herran alttarin peitetyksi kyynelillä ja itkulla ja huokauksilla, niin ettei hän enää käänny uhrilahjojen puoleen, eikä mielisty ottamaan mitään teidän kädestänne. Mutta te sanotte, minkä tähden niin? Sen tähden, että Herra on todistaja sinun ja sinun nuoruutesi vaimon välillä, jolle sinä olet ollut uskoton, vaikka hän on sinun puolisosi, sinun aviovaimosi. Niin ei tee yksikään, jolla on jäännöskään hengestä. Mutta kuinkas se yksi? Hän pyrki saamaan Jumalan lupaamia jälkeläisiä. Ottakaa siis vaari hengestänne, älkääkä olko uskottomat nuoruutenne vaimolle. Sillä minä vihaan hylkäämistä, sanoo Herra, Israelin Jumala, ja sitä, joka verhoaa vaatteensa vääryydellä, sanoo Herra Sebaot. Siis ottakaa vaari hengestänne, älkääkä olko uskottomat. Te väsytätte Herran puheillanne, mutta te sanotte, miten väsytämme? Siten, että sanotte, jokainen, joka tekee pahaa, on hyvä Herran silmissä, ja niihin hänellä on mielisuosio. Tahi, missä on tuomion Jumala? Katso, minä lähetän sanansaattajani, ja hän on valmistava tien minun eteeni, ja äkisti on tuleva temppelinsä Herra, jota te etsitte, ja liiton enkeli, jota te halajatte. Katso, hän tulee, sanoo Herra Sebaot. Mutta kuka kestää hänen tulemisensa päivän, ja kuka voi pysyä, kun hän ilmestyy?
sillä hän on niin kuin kultasepän tuli ja niin kuin pesijäin saippua. Ja hän istuu ja sulattaa ja puhdistaa hopean, hän puhdistaa Leevin pojat, saa ne puhtaiksi kuin kullan ja hopean, ja sitten he tuovat Herralle uhrilahjoja vanhurskaudessa. Ja Juudan ja Jerusalemin uhrilahjat ovat Herralle otollisia, niin kuin ammoin menneinä päivinä ja muinaisina vuosina. Ja minä lähestyn teitä pitääkseni tuomion, ja tulen kiiruusti todistajaksi velhoja ja avion rikkojia ja väärin vannojia vastaan, ja niitä vastaan, jotka sortavat palkkalaista palkanmaksussa, leskeä ja orpoa, ja vääntävät vääräksi muukalaisen asian, eivätkä pelkää minua, sanoo Herra Sebaot. Sillä minä, Herra, en muutu, ettekä te, Jaakobin lapset, herkeä. Isienne päivistä asti te olette poikenneet minun käskyistäni, ettekä noudata niitä. Kääntykää minun tyköni, niin minä käännyn teidän tykönne, sanoo Herra Sebaot. Mutta te sanotte, missä asiassa meidän on käännyttävä. Riistääkö ihminen Jumalalta? Te kuitenkin riistätte minulta. Mutta te sanotte, missä asiassa me riistämme sinulta? Kymmenyksissä ja antimissa. Te olette kirouksella kirotut, kun te koko kansa riistätte minulta. Tuokaa täydet kymmenykset varastohuoneeseen, että minun huoneessani olisi ravintoa, ja siten koetelkaa minua, sanoo Herra Sebaot. Totisesti minä avaan teille taivaan akkunat ja vuodatan teille siunausta ylenpalttisesti. Ja minä karkoitan nuhtelullani teiltä syöjäsirkat turmelemasta teidän maanne hedelmää, eikä teidän viiniköynnöksenne kedolla ole hedelmätön, sanoo Herra Sebaot. Ja teidän onneanne kiittävät kaikki pakanat, sillä te tulette olemaan ihasteltu maa, sanoo Herra Sebaot. Teidän puheenne ovat ynseät minua vastaan, sanoo Herra. Mutta te sanotte, mitä me olemme puhuneet sinua vastaan. Te sanotte, Herran palveleminen on turha, ja mitä hyötyä siitä on ollut, että me olemme hänelle suorittaneet säädetyt tehtävät, ja että olemme vaeltaneet murheellisina Herran Sebaotin kasvojen edessä. Nyt me kiitämme julkeitten onnea, ne jotka tekevät sitä, mikä on jumalatonta, ne tulevat raketuiksi. He kiusaavat Jumalaa, mutta pelastuvat. Silloin myös Herraa pelkääväiset puhuvat toinen toisensa kanssa, ja Herra tarkkaa ja kuulee, ja muistokirja kirjoitetaan hänen edessänsä, niiden hyväksi, jotka pelkäävät Herraa ja pitävät hänen nimensä kunniassa. Ja he ovat, sanoo Herra Sebaot, sinä päivänä, jonka minä teen, minun omaisuuteni, ja minä olen heille laupias, niin kuin mies on laupias pojallensa, joka häntä palvelee. Ja te näette jälleen, mikä on ero vanhurskaan ja jumalattoman välillä. Sen välillä, joka palvelee Jumalaa, ja sen, joka ei häntä palvele. Sillä katso, se päivä on tuleva, joka palaa kuin pätsi, ja kaikki julkeat ja kaikki, jotka tekevät sitä, mikä on jumalatonta, ovat oljenkorsia. Ja se päivä, joka on tuleva,
polttaa heidät, sanoo Herra Sebaot, niin ettei se jätä heistä juurta eikä oksaa. Mutta teille, jotka pelkäätte minun nimeäni, on koittava vanhurskauden aurinko ja parantuminen sen siipien alla, ja te käytte ulos ja hypitte kuin syöttövasikat, ja tallaatte jumalattomat, sillä he tulevat tomuksi teidän jalkapohjienne alle sinä päivänä, jonka minä teen, sanoo Herra Sebaot. Muistakaa minun palvelijani Mooseksen laki, jonka minä säädin hänelle Horebilla koko Israelia varten käskyiksi ja oikeuksiksi. Katso, minä lähetän teille profeetta Elian, ennen kuin tulee Herran päivä, se suuri ja peljättävä. Ja hän on kääntävä jälleen isien sydämet lasten puoleen, ja lasten sydämet heidän isiensä puoleen, etten minä tulisi ja löisi maata, vihkisi sitä tuhon omaksi.